Tervetuloa Every Birds Countsin finaalipäivälle. Joukkueet ovat levittäytyneet Vaasan merialueelle viimeistä kertaa. Ja tänään siis kilpaillaan yhdestä pisimmästä ahvenesta. Ensimmäisen 2 Big Five-kisapäivän pisteet ovat jakautuneet seuraavasti. Tilanne on siis todella jännittävä, kun 3 joukkuetta ovat 1 pisteen sisällä toisistaan. Voittaja on siis kaikkea muuta kuin selvä. Ja ennen kuin kurkataan tiimien taktiikat sekä päivän ekstrapistetehtävän säännöt, esitellään kilpailun sponsori, Kurre, erä- ja kalastusalan erikoisliike. Min Kota, se aito ja alkuperäinen jo vuodesta 1934. Humminbird, näe enemmän ja tarkemmin. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaa. Vitosjakso. Panoksethan meillä on kovat tähän jaksoon. Jos me voitetaan koko päivä ja otetaan ekstrapiste ja Mikado Garmin on viimeinen, niin me voidaan olla jaetulla viimeisellä sijalla, eli 3. Podiumipaikka on vielä jaossa. Ei vaan nyt me lähdetään nauttiin kalastuksesta. Eilen oli tosi vaikea, turhautti tosi raskaasti, koska se eilinen epäonnistuminen tarkoitti sitä, että meillä meni mahdollisuudet pärjätä niin loppukilpailussa. Mutta nyt me päästään täysin painettomassa tilassa kalastamaan isoa ahventa ison kalan paikalle. Ja kun me päästiin perille, niin siellä oli SVK kalastamassa, joten nyt mennään sitten vähän plan B:llä. Joukkueet ovat jakautuneet finaalipäivälle seuraavasti. Shimano ja Mikado Garmin alueella A ja SVK ja Schwarzonker vuorostaan alueella B. Edeltävänä päivänä alue A oli aika tukossa ja paremmin kala oli syönnillä B-alueella. Saa nähdä, miten kala käyttäytyy tänään. Okay, hello everybody and welcome back to the final, the grand finale of EPC2. It's the big fish day, Mika. Yes. Yes. And of course we have a new envelope today. We'll try to read it a little bit better this time. You read it quite well, but we just didn't understand. Yeah, and then I read it in Finnish and I still didn't understand. So, missä vahilla Tansta? No man. Päivä 3, jakso 5. Ison kalan päivä. Tää on meidän leipälaji. Ainoa on tää yllätyskuori päivän tehtävään, että avataan se nyt ja luetaan, että mistä saa lisäpisteen, että meneekö peli entistä hankalemmaksi, että Tuskin. pisin ahven happy hourin sisällä. Missä vaiheessa tahansa finaalipäivää voi kilpailijalle tulla puhelu, jossa alkaa ekstrapistekisa. Ekstrapisteen saa joukkue, joka saa happy hourin aikana pisimmän ahvenen ylös. Kilpailu, joka 60 minuuttia, voi alkaa minä hetkenä hyvänsä. Alamitta 28 senttiä. Helppo. Tähän on helppo. Tää yhdistetään. Tässä on 0,5 metrin tulos sitten haarukassa. Nyt me ollaan kyllä vahvoilla. Ei mitään. Taas jännä nähdä, että kuka tulee toiseksi. Että ei tää tehdä se mitä osataan. Tervetuloa 5. jaksoon. Me ollaan Team Mikado Garmin ja tänään ollaan paikalla tai alueella A. Saatiin kuulla viime viikkoiset tulokset eilen illalla ja täytyy sanoa, että kyllä ne mairitteli meitä. Tänään tullaan heittämään 2 spottia, tullaan heittämään vähän syvempää kiveä, tasapenkkaa, karikoita, semmoista 4-6 metriä, sitten käydään välillä pyörähtää ihan puskaan sisällä noissa lahdissa. Vähän on epävarmaa ollut, kalastus on ollut osittain välillä hyvä, osittain välillä huono, että se on suuri kysymysmerkki nyt, että se ei ole ihan syystonteilla, mutta ei kesätonteilla, se on jossain siinä välissä tai ainakin hyvin sekaisin ja hajallaan se kala, että sen takia tullaan kalastamaan aika paljon erityyppisiä alueita. Ei ole mihinkään kiire 1 ison kalan päivä. Tossa on hyvä kohta. Mutta voin kertoa, että siellä on hyvää ahventa, missä Shimano on. Mutta on siellä sitten, on ne saanut haukiakin, voin luvata. Fuck! Pelle. Do you need help? Yeah, can you? Directly. Can be a perch, Mika. No, a pike. I also got a pike.
Sorry, man. Can you grab that with your fingers? That No. bait just- No? But wait, let's see what I have. I think I have a pike also, but you never know if it's a big perch or... It's a perch. Yeah, it's Where's the net? You never know. You never know. I said like, that's upgrade hour. You never know. Took it on the way down, so they're super active now. Our first little bit bigger fish of today. I'm just gonna put it in the live well in the spa for a couple of minutes because they're active now in the morning and we want to have those morning bites. I just lost a little bit better one in the cast after that fish, so not good, but that's Yes. how it is with fishing. Fish? Take the net, Bella, just in case. Just in Feels like case. perch. Front. It's in the front. I'm here. You tell me if it's a perch. It's a perch. I can see it. Yes. Thank you. Good job, Mika. So I switched to World Minnow that was killing it yesterday and first cast. World Minnow. 17 grams. Perch love it. Better? Yeah. You want net? No, can be a pike. You need a net? No, it's a pike. Perch. Almost got the twitch on your head. The pike spit it out. He did. Yeah. Nyt on hyvä. Nyt on ihan suht ok. Täällä ei olekaan. No, ahven nyt kuitenkin. Mites se Antti, se eilinen nyt meni? Missä tilanteessa me ollaan täällä? Ja me ollaan nyt tasapisteen kärjessä Simanon kanssa ja Mikado on pisteen päässä, että nyt olisi vähän niin kuin siinä, että jos jäädään tasapisteisiin, niin sitten Big Five ratkaisee. Meillä on se 1-3-3 lapulla, että se pitää saada pois, mutta se vaatii myös se toki, että tää päivä pitäisi mennä hyvin, että me pitäisi saada se 1 4-femma luokan kala. Mut kyllähän me nyt se saadaan. Niin noin, se on vaan just, että mä en tiedä sitten latistaa, kun se sitten fiilistä, jos se tulee heti nyt aamun tunteena vai jätetäänkö tiukille iltapäivä. Niin joo. Kato, kun se siellä nyt kiinni. Tää on vissi ihan, onko tää? On se, se on ihan hyvä. Ei se ehkä ihan 4 femmaa, mutta ei se On nyt se ihan on. silkkukaan oo. Ihan ok. Yes. Jes, tää on livenä luontoa, joo. Raahenkke, Brahenkke, just niin. 3-8. Mä luulen, että tuo kalaa tarkoitti jo sitä, että me ei olla ainakaan päivän viimeisiä. No, Mutta eihän tuo nyt riitä vielä. toivottavasti. Niin. 4-vitonen on se, mitä haetaan ja siitä isommat. Niin, joo, kyllä. Tässä on hyvä esimerkkikuva tuossa 360 hyödystä. Meillä näkyy 360 kuvassa nyt veneen vasemmalla puolella iso ahvenparvi. Me nähdään, että se on niinku kello 2-3 aina tonne kello 19.30 asti. Ja siinä on hyvä kokoista tämmöistä ahvenenläpyskää. Mulla on semmoinen, kuten tänään tulee meidän paras päivä. Meni miten meni, tänään tulee meidän paras päivä. Taas on kalakin. Sano jos pitää haavit. Joo, mä sanon jos tarvii. Häh? Sanon jos tarvii. Joo. Eniten mä ehkä kaipaan semmoista tulitukea, semmoista kaveria, joka kalastaa sitä. No vittu oota, kun sä oot vienyt multa, Kuha kiusaa sua. sä oot vienyt multa mun King Crow juniorin tuosta. No mä oon heittänyt suoraan sinne alas, joka heittää.
Koko ajan tapahtunut. Siellä. Ei mennyt kauan. Ei. 3 nypäystä ja in the net kohta. Sullakin. Kupla tärkä. Jep. Double time. Tää on ihan hauska. On. Tää on ihan hyvä. No, tätähän me lähdettiin Tää on tälle ihan päivää tekeenkin. Tarviiko ihan haavikin niinku vielä? Ei. Katot. Ei. No, aivan ok. On täälläkin ihan ok kieltämättä. Pidetään semmoinen hauskaa tänne. Pietä. Näytetään kaikille, että kalastus on ihan oikeesti hauska laji, jep. vaikka välillä kiukuttaa. Saatko sä joku vibraviehe? Häh? Saatko sä joku vibraatioviehe? Joo. Oisathan sä voinut sanoa, että se vähän isompi oli. Eihän tää nyt on. Eikö? Päivän avauskala. Eilen olisi tällaisia ollut kiva saada kortille kaikki. Op. Parempi. Jos tää on ahven, niin se on parempi. Tässä tuntuu kyllä pahasti kuule hauelta. Hauki, mä näin sen jo. Ai kun olis ollut raidat. Jos olis ollut raidat, niin sitten mä olisin juhlinut voittoa ja lähtenyt syömään hampurilaista tikkan. Mä olisin tarjonnut. Yeah. You tell me. Yeah. Don't know, it's so far away. I think it feels good. Yep. Let's take the net. It's coming in already. Is it better? Yes, it is. Vänta. Vänta. Vänta lite granna. No. Now. Boom! Close to a 40. Nice, Very Mika! close. On the chatter. Yeah. Yeah, low 40s. Nice. Paikkiri. Nice perch. Maybe a 37, 38. Follow. No, it slammed it crazy hard. Just it followed before and got scared of something. Then I saw where it went and threw and just slammed behind the rock. It wasn't long, but it was chubby as hell. Like high 30s, I would say. Not the one we need, obviously, but Mä tekis mieli. Mutta pitäydytäänkö siinä suunnitelmassa, että ollaan sen aikaa tässä kun tarvii ja katsotaan sitten tuo ottisektori, kun panokset kovenee, tai oletettu ottisektori. Mitä sä ajattelit sen osalta? Niin, eikö mä ajattelin, sitä, että pitääkö jättää vaan, että heitellään tässä ja jätetään tuo parhaan näköinen reuna. Niin, oi saakeli, nyt oli hyvä. Oliko hyvä? Oli. Ei. Onko se sitten se hoolla alkava sana, mitä ei saanut Tintille sanoa enää? Nyt on muuten ok ahve. Tää on muuten hyvä. Jännää saa pitää. Tai sitten tää on väärää lajia. Eikö kahve siellä? Ahve. Henkkä, pienet kivet. Ja... Ahven tuntuu olevan ihan otillaan tänään, ja hyviä kalojakin on jo noussut. Shimano ja SVK tällä hetkellä tassatilanteessa 39 senttisillä ahvenilla. Joo, nyt vaihtuu tämmönen Offset King Crow Junior versio. Sen verran heinää tuolla, mistä yritetään kalat löytää, että tehokkaampi kalastaa tämmöisellä kuin se, että koko ajan olla heinää repimässä irti vehkeistä. Voitaa kyllä olla haukikin. On muuten semmoset hetseikit, että on oltava hauki. Oltava hauki.
Ei oo. Onko hyvä Ahven. pörri? No niin. Hyvä sambais. Mitä kautta mä otan sen? Annapa Tää vaikka siitä. Vaihoin offsetti King Crow juniori vaiho ja laitoin sen tuohon offsettiin. Offsetti on sen verran pohjassa kasvusta, että helpompi kalastaa, ei tarvitse koko ajan olla irrottelemassa heinää ja kyllä kannatti tämän päivän isoin tällä ja tästä on hyvä lähteä parantamaan. Semmoinen pikku vinkki näiden offsettien kanssa muutenkin, miten aina itse tykkään käyttää, kun käytetään nediä niiden kanssa, niin ihan pieni vinkki, että koukun päät ollaan ihan sievästi tuonne päähän. Nyt se pysyy tuossa kuitenkin ja on niin herkillä, että kun se kala tarraa tuohon, niin se kyllä jää kiinni, mutta ei heinät ei mene tuonne väliin. Että semmonen pieni vinkki vitonen. Ei on se ahven, onhan tuo nyt ihan selkeä toi ensimmäiset. No niin on, mutta silti se on hauki. Onko se hauki? Oo. Onhan toi nyt ahven. Onko se ahven? Oh. Ei se ainakaan kuha oo. Ei oo. Tätä kalas. Mitä? Eikä poika, se vaan vetää ahventa. Ei pärjää pikvaihtoissa. Ei pärjää, ei. Mitataan kumminkin. 34. Oi. Eihän tää nyt näissä kekkereissä edelleenkään tule riittämään. Mutta se, että se koko kasvaa koko ajan, mitä enemmän liikutaan tuolta ulos, niin saadaan... Monesti kun rupeaa tulee vähän isompaa, niin se ei ole sellaisessa miljoonaparvessa se iso kala. Ne on yksittäisiä 2-3 nippuja, mitkä liikkuu ne oikein isot kalat. Ja sellaisia pitäisi nyt löytää, niin siksi me peitetään nyt isosti aluetta, annetaan tai veneen vaan niin käytännössä liukuun. Ja tietenkin haastavaa tälle kalastukselle, mutta sitä se on. Ja tässä välissä muistutus katsojille, että EPC huipentuu Kurren kevätkauden avajaisissa perjantaina 8.5. Kurressa on brändien edustajia sekä EPC-kisaajia esittelemässä kauden uutuuksia sekä huipputarjouksia. Ja ilta totta kai huipentuu finaalijakson live-esitykseen. Tule siis paikalle katsomaan, ketä kruunataan kauden 2026 voittajiksi. Better? Decent bend? Yep. But it's a light rod. But Yeah, but you know. Just in case. yeah, it's a good one. It's a super good one. No. Baby, boom, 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 poof, poof. 43. Oh, it's a fat one. He's been at the buffet all day. He's short, but he's a Pizza Hut guy. So he slammed it. He slammed it. I'm happy with this one. It's a 40. Little bit too small, I think, for today. If you're gonna take it home, but what a nice fish. Perfect fish for a top Perfect 5. condition. For a top 5. Yes, perfect. Can be. Yeah. It's a perch. But it's not. That's the right shape at least. Change I don't up to a goby imitation. One more here. No, something's burning now. In the boat. Yes, something's burning in the boat. Missä sun akut ja kaikki on? Palaaks sun akut tai mitkä? Something's burning down here. What You can... smell that? Yeah, feel it. But what can be burning? Hey, I feel it again. Yhtäkkiä tuli taas vähän hässäkkää Shimano-veneessä. Sähköpalo jossain. Haisee niinku ihan kunnolla. Niinku palanen sähkökärry. Haisee vieläkin. Ei löydy mistään mitään. Akut on ok. Kato vaan akun lämmöt tässä nyt. Vitsi, aina jotain. Always something. Yes. No,
if we sink, it's 40 centimeters of water, so you guys will drown, but I can stand with my balls dry. Or Pelle won't drown, but cameraman will. Nyt Shimano siirtyy kärkeen ja on tällä tuloksella kiinni koko kilpailun voitossa. Mutta Vaasan vesillä mitä vain voi tapahtua lyhyessäkin ajassa. Ei oo iso. Ei oo iso, ei parane. Eikä sillä makosan koko. Joo. Ei tää vissiin. No, en tiedä. On se ihan ok. Näkyy paili. Hyvä. Tyhjää parempi. Bra Henke. Onhan se nyt 40. No, se on yli. Plussare. 40 plussare. Alla där i veckan. Saako sinne? On se justiin 41. 41. Onko se pudota? No niin, sinne. Hyvä pönö. Aika hassu, niinku ihan vasta tossa veneen vieressä rupesi tuntua, että tää voi olla niinku paremmin. Mä olin ihan niinku tossa ensimmäiset 30 metriä mietin, että sellainen filekkoon kala. Sitten yhtäkkiä 5 metriä veneestä se otti Japanin löysää kelalta. Tajuskin, että tämähän olikin entisaikojen iso kala jo. Siis hauskaa, kun on ollut niin tukkosta kalastus ja saatu pieniä kaloja tänään, niin nää 3-3-3-5 tuntuu niin ihan huikeeta tässä kohti. Ja on hyvää kalastus, kiva saada kaloja. Meillä on tosiaan tämmönen spotti, missä on tommoista niin reilu 30 hyvin, niin me koitetaan saada näillä nyt tästä semmonen ihan solidi pohjakala sinne. Joku 3-7 olisi tosi kiva, 3-8. Sen jälkeen me lähdetään tuonne niin hakee sitä oikeasti isua tuolta vähän hieman erityyppisistä paikoista. Mutta me otetaan nyt hetki tästä, koska meillä on hyvää kalastusta. Eilen ei ollut niin hyvää. Ei. Onko hauki vai aha? Hyvä aha. Vois. Ja nyt siihen malliin typyttää tuo pää. Onko hauki? Pikku hauki. Ei aha. Hyvä aha. No nythän me ruvetaan puhumaan. Nyt tämä rupeaa näyttää kivalta tää Now homma. we're talking. Hyvä. Nyt uskaltaa sanoa, että nyt parantaa. Ehkä. nyt uskaltaa sanoa, että nyt ehkä parantaa. Joo. On kaunista ahvetta. Kerta kaikkiaan. Tollanen. Komia kyrmyniska. Ei niin hirveän pitkä, mutta tosi komia mallinen. MacGruber passi otti ja luomuvärit on tänään ollut. Mä oon kokeillut jo useamman näitä erilaisia luomuja, niin vaalea vatta, vihertävää tai mustaa selkää, niin nää on ollut kyllä aivan niinkö ykkösiä. Ei oo raitoja ollenkaan, kato. Ei oo ollenkaan raitoja. No niin, me toivottiin tältä paikalta, tää on vähän määräpaikka, mutta me toivottiin, että me saatais tommonen joku 3-7 tästä niin tuonne pohjakalaksi ennen kuin lähdetään grindaa isompaa. Niin. Ei me nyt malteta ihan vielä lähteä tästä, mutta kohta lähdetään hakemaan oikeasti isoa sitten. Tämmöisen kovalla tuulella niin ollaan tosi matalassa kivikossa, niin aika kevyellä jikipäällä kalastetaan, niin on vähän vaikea välillä saada tuntumaan näihin kamppeisiin. Nytkin on niin kuin olisi perusteltua ison kalan päivänä isoa kalaa haetaan, niin käyttää vähän raskaampaakin settiä, mutta mulla on itsellä nyt itse tosi kevyt setti. Mä heitän 5 gramman nupilla tuommoista 8-senttistä MacGruber bassiä. Mulla on vapaana tuo meidän Power-sarja Ned and the Creatures. Tää on tosi kevyt ja tunnokas vapaa, täällä on mukava heittää. Pitkäkin päivä. Kelana on tonninen Shimano Ultegra siinä. Kevyt ja tosi tasapainoinen setti ja tämmönen päivä 10 tuntia paiskotaan yhtä soittua, niin sillä on jo paljon merkitystä, minkälaista settiä sä pidät päivän kädessä, että kuinka raskaalta se rupeaa tuntumaan. Mutta täällä on tosiaan, heitän kevyyttä nuppia, on tosi kova aallokko, niin tuntuma on tosi tärkeää saada tonne päähän. Ja jos meillä olisi
mitä isoille ahvelle monesti käytetään, joku 7-3-2 vapaa tai tämmönen, niin ei tällä kelillä saisi kyllä 5 gramman nuppiin mitään tuntumaan. Mikado Garmin ei ole vielä löytänyt voittotaisteluun tarvittavia kaloja. Hauet tuntuu olevan kilsana, mutta niiden joukossa voi uida todellisia jättiahveniakin. Tultiin haukimekkaan, mutta täältä on erittäin paljon saatu isoja ahvenia näistä haukien seasta, mutta se on omalla tavalla vähän ärsyttävää. Mutta ei sille voi mitään, se on suhde täällä tämmöisessä paikassa, niin on ei riitä edes 10 haukia ja 1 ahve, vaan 20 haukia ja 1 ahve, mutta se ahven on sitten reilusti paremman kokosta, koska täällä on niin paljon tätä haukea, niin tää semmonen perus silppu parviahve, niin ei se edes uskalla oikein olla täällä. Mä uskon, että Mujunen ei tiedä sitä sammalpetiä, mikä tuolla takana on, ne ei ole siinä käynyt. Ei varmastikaan oo. Ne on keskittynyt siihen todennäköisesti. Tässä mä katoin, missä ne liikkuu koko ajan, ne keskittyy kiviin tosi paljon. Mut se ei aina ole kivessä se iso kala, se on monesti tuossa sammalpedissä. Se on tuolla semmoista punaista sammalpetiä ton kivikon takana tuo koko lahti. Sen päältä monesti siinä ne seilaa ne isot ahvenet. Ei aina, kyllä ne joskus heittää parkkiin kiviinkin, mutta... Tell me when you're ready to move. Yeah, I am. Just drove out, so. Yeah, I'll wait for you to. Yeah. Oh, the wind is crazy. Well, that was weird. It's always a bit sketchy when you have electric fire on the boat. Yes. Oh, we're power fishing right now. We are slamming chatterbaits, we're moving every 5 minutes, covering a lot of water. Yep. I think that's the good plan right now until we find Yep. perch, then we can slow it down a bit. But Yep. This we only wind. have a limited amount of hours per day and we need to, this is a big area, so Yeah. just looking Like- for the one big one. Yeah. And the wind is pushing super hard into this bay, so it will be good. Even down there, it will be activate. It will be on fire. Lite bättre. Pike, I think. Yeah, I think pike. Perch. Lite bättre. Yeah. So, good perch in the shallow area here. When we're like moving a little bit closer to the shoreline, directly we had a contact. You tell me. Yeah, Okay. it can be. It is. Nets in the front. That's a nice upgrade. This one? This one? This Yep. It's not hooked well. Maybe? Maybe? Yeah. On the Ned Z-Man Motorola Nice. UV. No, it's a 38 I think. But Mika, you missed the first one, right? Then it come with one more. It's the same one. There was the same I one. was trying to grab it. It got stuck on the weed first and Aha. yeah. 38 maybe. SVK on jälleen tasoittanut tilanteen, ja heillä on Shimanon kanssa nyt 41-senttiset kalat kortilla. Myös Schwarzonker on nostanut tulostaan, ja koittaa tulla sekoittamaan vielä pakkaa. 41-senttinen on sen verran hyvä ahven, että sen parantaminen kisapäivän aikana ei todellakaan ole mikään itsestäänselvyys. Joten jos jompikumpi joukkue onnistuu parantamaan vielä tulostaan, lähtevät he varmasti ennakkosuosikkeina viimeiseen jaksoon. Annetaan vajoavalle jikille vähän liikettä.
Roope huippukelillä. No niin, se sitten vaan meinasi olla, että ei vaan riittänyt. Joku sieltäkin kävi hakemassa. Ei voi mitään, se piikkaria esittelee. Se on vaan pakko ottaa. Kolmipiikillä on eri puolilla Suomea monia nimiä. Helsingissä on vissiin, mikä se on? Skitari mun mielestä. Vaasassa se on piikkari. Onneksi. Nyt on hyvä. Haakkonen. Ei oo. On. Oi kun on. Mä sen verran sunkaan ahventa kalastanut, että nähnyt sun vaavan liikkeet. Vähän raksahteli siihen malliin. Voihan se olla toki, että nyt tulee se ahve ja nielaasoo se haue. Onneksi oli vielä 2 jäi vielä viimeisiä catch-fissejä. Lähti vissiin jikipäitävää siihen vielä tykkö. Mitä nyt tuli? Sekoittamaan mun pakkaa. No, tää on se normi. Hei, haavi! Bravo! Yes! Se oli se hauki. Oi vittu sun kanssa. Mä enää voi mihinkään luottaa, mitä tuo kaveri tekee, kun onkin haukea kaiken rauhassa. Ei tää ollut ensimmäinen kerta, kun Antti väittää haueksi mun ahvenia. Joo. Ei tästä mitään haavia tarvita, se on hauki. Ihan tervetullut kala, sanoisin. Mä voin Petelle soittaa, että tekee nyt lisätilauksia jo. No, ensi kevättä varten. Okei, no se lähti irti. Jepa jee. Aika kiva. No niin. Voin suositella kolmipiikki. Piikkari vaasalaisittain. Eikö Stanley Testicleback? Testicleback. No ei se. Meillä oli semmoinen pieni huju, että täällä voi olla jotain tällaista. No on toisaalta, jos ajattelee, niin ihan positiivinen yllätys sen tuolla. Näin päin, että 4-4. Yes! Tää hyvältä näyttää! 44-senttinen suurahven SVK:lle. Finaalipäivän ollessa puolessa välissä. Nyt SVK siirtyy johtoon, ja koska kilpailu on näin äärimmäisen tiukka ja tasapistetilanne on hyvinkin mahdollinen, on aika kurkata, mitä sääntökirja sanoo tasapistetilanteesta. Tasapistetilanteessa ensimmäinen tiebreakeri on kisan isoin kala. Mutta tällä hetkellä niin Mikado Garmin, SVK kuin Shimano kaikilla isoin kala 46 senttiä, joten tämäkin on siis tasana. Tässä vaiheessa kakkos-tiebreaker on koko kisan Big Five. Siinä SVK johtaa, Shimano kakkosena ja Mikado Garmin kolmantena. Mutta vielä on kilpailua toki monta tuntia jäljellä, ja ekstra piste on myös jakamatta. Eli kuka tahansa näistä kolmesta voi olla voittaja. Kato. Hauki yritti ottaa sen. Joo, parikymmentä haukea tuli ja sormet on mennyt ja nyt tuli ahve. Tää on hienoa. 20 suhde yhteen. Se on saman tien kun tuli oikeanlaista sammalta, niin sitten siinä oli ahventa. Mikado Garmin on päivän aikana kiikaroinut Shimanon tekemistä. Nyt he ovat saaren toisella puolella, joten uudet apuvälineet käyttöön. Hei, nyt haavi heiluu. Mikä se on? Ahve. Pitäisikö mennä vähän lähemmäs? voi. Kato, ne laittaa sen sumppuun, ettei me nähtäisi sitä.
Käydään katsomassa, onko Shimanon saama kala tarpeeksi iso muuttamaan koko kilpailutilannetta. See? Yeah, 42. So guys, episode 5 is done. Lunch break for us. The start of the day was good. The fish were biting, caught a couple nice fish. Yep. We know the big fish are here. We had a couple of nice contacts. Yes. So now we just have to hammer it out. Don't think our 42 is gonna be enough for the day. We need that 46, well, preferably 47. Right, Pelle? Yeah, I agree with you, 100%. Yeah. And we need that extra point, 100%. That's so important for us. 5. jakso on tullut päätökseen, ja kilpailun viimeinen päivä siis puoleen väliin. Tällä hetkellä SVK on kiinni mestaruudessa 44-senttisen kalan ansiosta. Mutta Shimano vain 2 sentin päässä heistä, ja Mikado Garmin on aina vaarallinen ja voi nostaa miten ison kalan tahansa minä hetkenä hyvänsä. Myös Schwarzonker voi sotkea kisatilannetta nousemalla 2 joukkueen väliin ja näin tuhoamalla toisen voittomahdollisuudet. Meillä on siis aivan superjännittävä finaalijakso edessä ensi viikolla. Tule siis Kurreen kalastuskauden avajaisiin ja katsomaan livenä finaalijakso sekä voittajien kruunaaminen. Finaalijakso tulee ulos poikkeuksellisesti vasta lauantaina 9. päivä toukokuuta. Niin saadaan palkintojaot leikattua mukaan jaksoon. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja ensi viikkoon.